Satellite, siinähän se sitten olisi. Just kävin tuossa kylällä vähän pyörähtään kaupassa ja mukavahan silloin ajella. Nastarenkaat alla, ei ole kauhean hävin näköiset, mutta ajaa asiansa. Likanenhan se on kuin mikä, kun ei sitä tossa päässyt nyt peseen, kun tosiaan hain sen silloin muutama viikko sitten ja ei ole itsellä noita pesupaikkoja tässä, mutta jossain kohtaa käydä vähän virauttaa sitä. Kone on 450 Magnumi. Ihan mukavasti vie isoakin koppaa. Tähän pitäisi laittaa nyt sitten toi 541 kone jossain kohtaa kiinni ja tää tekniikka täältä siirtää sitten tonne pressualla olevaan swingeriklooniin ja varmaan sitten myydä pois jossain kohtaa se auto. Sitten vähän miedompana versiona, mutta sehän on leimattu koppa ja sillä lailla ihan tietysti fiksu auto, kun lyö tullut suoraan ajokunto se koneen ja laatikon sinne keulalle, niin sillähän menee mukavasti. No sisältähän tää on ihan yllättävän siisti. Erillispenkit, konsoli, slapstick, sifterit toimii. Tosiaan kauppatavarat siellä kyydissä, että menee ihan tosiaan kauppa-autosta. Vähän jotain ralli tyylistä mittaria ja päävirtakatkaisijaa silloin omilta jäljiltä 10 vuoden tai 15 vuoden takaa melkein. Mutta siellähän ne edelleen toimii hyvin. Ihan perus siisti auto ja tosiaan vanteet on vähän karut. Mutta tuolla on tosiaan sitten tähän autoon jemmas, tai tässähän ne olikin. Siinä on ihan uudet rallyöviilsit, 29550 takarenkaat ja sitten 22560 eturenkaat, että niillähän sitten kelpaa ajella. No tossahan on sitten toi moottori, mikä tohon on tulossa, eli vähän kuvavärisee. 541 Dydon kautta menee sitten vielä tuohon autoon ja katsotaan mitä tai millainen härveli me saadaan tästä tällä kertaa tehtyä.